Arvoisat kansalaiset, kuten suurin osa teistä jo tietääkin, on Helsinkiin eräiden tahojen toimesta suunniteltu suurmoskeija. Alustava rahoitus tähän projektiin olisi tulossa Bahrainista, maasta, jossa on vakavia ihmisoikeusongelmia, maasta, jossa islaminusko noudattaa tiukan linjan wahhabismia sekä salafismia. Haluammeko todella sallia tällaisen vieraan valtion tai valtioiden saada jalansijaa omille uskomuksilleen täällä rakkaassa kotimaassamme? Meille on kyllä kovasti vakuutettu, että rahoittajilla ei olisi mitään sanavaltaa. Uskokoon ken haluaa, mutta niin sanottuja ilmaisia lounaita ei ole olemassa. Nyt on se viimeinen hetki osoittaa, että me emme tällaista megamoskeijaa halua, emme Helsinkiin, emmekä mihinkään muuallekaan Suomessa. Toteutuessaan tämä moskeija ei tule vähentämään radikalisoitumista tai syrjäytymistä, mutta se tulee väistämättä tuottamaan ongelmia ja ristiriitoja niin muslimien kuin ei-muslimienkin välisissä suhteissa. Moni muslimikin suhtautuu hyvin epäillen tähän suunniteltuun moskeijahankkeeseen. Nyt sinulla on mahdollisuus tulla omalta osaltasi vaikuttamaan siihen, että saamme päättäjät ymmärtämään, että tätä suunniteltua moskeijahanketta ei pidä missään nimessä toteuttaa. Tervetuloa tilaisuuteemme Senaatintorille 14. marraskuuta tänä armonvuonna 2015. Nähdään torilla.